niin just tulin tossa hetki sitten katsottua tää... tää Selena. Eli tää on... kestää 2 tuntia 2 minuuttia, 122 minuuttia, eli tää on... Kyllä tää on hyvä, kyllä mä sanon 4/5 tälle, että kannattaa ihmeessä katsoa, tää on ihan, kyllä tän kattelee tässä. 4/5 saa tämä, ja mä oon tässä nyt valmistellut tätä huomista päivää varten, kattonut kaikki, miten bussit kulkee ja miten pitää herätä, ja tossa, että pitää aamulla nousta 4:45 aamulla, että mä kerkeen juomaan kahvia, mun on kahvit laitettu valmiiksi, että napsauttaa vaan kahvit päälle, niin kahvit tulee, ja tollain, että mä kerkeen siinä tunnin juomaan kahvia ennen kuin vähän yli tunti mulla on aikaa sinne juoda kahvia. Tollain noin, että bussi on noin 5, sanotaan nyt noin 6:45 jälkeen se on tuossa pysäkillä, että pitää sitten hypätä bussiin, eli joo. Kyllä tää on mennyt, viikonloppu mennyt tosi nopeasti ja koko muutenkin on mennyt nopeasti. Tästä se alkaa, huomisesta lähtien sitten se alkaa sitten, joo. Et joka päivä 8, joka päivä sitten 8 täytyy mennä sitten. Eli 6 tuntia päivässä ja kyllä se siitä alkaa taas rumpa pyörimään, että pitää aina nousta niin aikaisin ja sitten on vaan viikonloput semmoista hengähdystaukoa, että viikko mennään taas täysillä niin, että kun päättömät kanat mennään. Joo. Tämmöstä. Ja sitten testailin näitä... samalla näitä kuulokkeita, mitkä mä sain jouluna. Samalla kun mä kattelin ton Selena-elokuvan, niin mä sitten testasin näitä kuulokkeita. Ihan hyvät nämä on, eli... musiikissa nämä kun on aika hyvät, ja kyllä nämä tossa elokuvan katselussakin on ihan kohtalaiset. Eli mitä mä sanoisin, kyllä mä ainakin sanon elokuvan katselussa 3/5, mutta musiikista mä en oikein vielä tiedä, kun en ole kuunnellut hirveästi musiikkia, mutta kyllä nämä vaikuttaisi aika lupaavalle kuulokkeille. Eli tämmöiset kuulokkeet ne on. Tossa on toi musiikin, eikö toi äänensäätönappi on tossa, että voi säätää äänet sitten tähän. Kuulokkeisiin sitten. Tosi niin kuin hyvät tää on. Nämä nauhat on hyvät ja tosi pitkät ja on niin kuin on kyllä hyvät kuulokkeet. Voin kyllä sanoa, että on ihan ok, että musiikin, katsotaan nyt miten nää sitten huomenna, kun bussissa kuuntelee musiikkia, että miten nämä toimii sitten nämä kuulokkeet musiikin kuunteluun sitten, että otetaan nyt toisetkin kuulokkeet varmuuden vuoksi mukaan sitten, mutta kuunnellaan näitä, testataan nyt näitä sitten. Joo. Täytyy ne muistaa ottaa sitten mukaan tässä. Ja joo, ja vielä kerran, että tää oli mennyt tämä mun tämä. Tämä on mennyt toi. MicroSD-kortin lukija on mennyt sillä, että se ei tunnista. Ja toi kyllä toimii toi. Tota mä testasin toi mini-MicroSD toi. MicroSD-kortti toimii, kännykästä se toimii näppärästi, mutta sitten tämä SD-kortti ei toimi. Ei toimi millään, se ei vaan löydä sitä. En tiedä sitten, miten tämä on mennyt paskaksi, mutta paskaksi on mennyt, ei toimi, niin ei toimi. Kun ei toimi, niin ei toimi, mutta onneksi mä saan ne sitten ne videot sitten näiden johtojen avulla, että... mulla on täällä nämä kaikki johdot, niin mä saan onneksi sitten näitten avulla ja tällä tietokonejohdolla sitten, tällä USB-tietokonejohdolla saan sitten videot onneksi tonne
tietokoneelle sitten, ettei ole sellaista tilannetta, mitään, mistään en saisi videoita tietokoneelle, niin onneksi tämän avulla sitten saa. Ja näitten, joo, mä rupen tässä kohta laittamaan tätä videoa koneelle ja eteenpäin, eli tästä tää lähti, tää sunnuntai menee ihan mukavasti nyt tässä koneella olemassa rauhallisesti, että kohta pitää sitten, ei nyt vielä, mutta tossa jonkin ajan päästä mennä sitten nukkumaan, että jaksaa nousta silloin varttia vaille 5 ylös, eli että kerkiä sitä kahviakin juomaan jonkun aikaa, ettei tarvitse sitten olla hirveässä kiireessä lähteä sitten. Joo. Rauhallista sunnuntaita kaikille ja viettäkää oikein rauhallinen sunnuntai ja nyt tästä se huomisesta polkastaan tää vuosi käyntiin oikein urakalla ja katsellaan miten se alkaa nyt tää meneen tää kuukausi sitten, eli näihin kuviin ja näihin tunnelmiin täältä tähän.